kyseessä? Tuomas Pere ja Pyynikin käsityöläispanimo. Joo, varmaan haetaan semmoista pientä kasvua tässä tällä hetkellä. Pari vuotta oltu ja niin, yritetään pitää käsityöläisyyttä mukana touhussa ja sitten kuitenkin mietitään niinku isoja juttuja ja marketingmyyntiä samalla. Yes. Että saataisiin pikkusesta käsityöläisyyttä myös sinne markettipuolelle. Joo, kyllä niin, lähtökohtaisesti suodattamattomuus on semmonen. Yes. Sitten tietysti astiakäymiset on ollut meille aina tärkeitä. Tosin niistä joudutaan pikkusen bulkimmissa tuotteissa niin vähän luopuun, mutta ne on niin tärkeitä sitten. Ylipäätänsä se käsillä tekemisen niin sois vielä jatkuva. Niin semmoinen hulluus, innovatiivisuus, kokeileminen, kaikki hassuttelu. Tämä hienoa. Pannaan tumma ja toi Papan Vanilla Stout oikeastaan, se on se. Joka on nyt tässä itse asiassa yleisöäänestyksessäkin täällä tänään, että pankaa numero 6 lappuun sitten tässä sisäänkäynti jo tullessa. Yes. Joo, mutta kovasti kiitosta. Yes, näillä mennään.